Turhin ostos on varmaan tällä hetkellä palautushousut, koska niitä ei ole tullut hirveästi käytetty. Lihashuolto Vasara. Sitä ei ole tullut kyllä käytettyä yhtään tässä viime aikoina. Se on varmaan. Joku kengät, kalliit kengät ne on. Mistä ei loppujen lopuksi. Niitä on liikaa muutenkin. Oma asunto, niin se on hyvä olla. Ehdottomasti uudet lenkkarit. Kyllä toi meikäläisen auto. Se vie mut paikasta A B. Säästän rahaa rahastoon. Omasta palkasta on mennyt puolet sinne. Säästän tällä hetkellä ihan näin niin kuin pahan päivän varalle, että on tilillä jonkun verran säästöjä ja sitten tietysti tulevaisuutta ajatellen niin asuntoa. Yritän säästää ja mulla on itsellä tollanen rahastosalkku, millä yritän säästää mahdollisimman parhaalla tavalla. En tällä hetkellä ruokaa. Ei kyllä ehdottomasti tuohon ruokaa ja tommoseen itsensä niin kuin ravitsemiseen. Ruokaa ja elämiseen.